Ja sitten on pelaajista täällä Henri Joki-Erkkilä, tervetuloa. Ja sitten vielä on uusi vahvistus Rokille, täältä saapunut sitten tuolta Itävallan puolelta Marko Zorek. And nice to meet you. And welcome to Rovaniemi. No niin, eli haastatellaan tässä ensimmäisenä sitten vähän Petteriä ja sitten Henriä. Ja kysellään ihan niin kuin viime kauden mietteitä. Kuinka viime kausi oikein meni, niin kuin Petteri, sinun omasta mielestäsi? No kyllähän siinä päästiin siihen, mitä tavallaan haettiin, että saatiin joukkue nuoreksi ja nuoret miehet saatiin vastuullisiin rooleihin pelaamaan. Ja mä uskon, että nyt saadaan tänä talvena nauttia niin kuin siitä työstä, mitä viime talvena tehtiin. Että ei niin sanotusti tule löysät housuun, kun joutuu kovaa paikkaa, kun on niissä ollut jo. Että monta kertaa luullaan, että hommat käy niin kuin itsestään, mutta että se on ihan eri asia maata lastenvaunuista tai työntää niitä, että vaikka siinä ollaan kuitenkin saman vekottimen kanssa tekemisissä. Kyllä, eli kokemusta ollaan viime kaudella hankittu ja nyt ollaan niin kuin valmiita sitten tuohon mestiskauteen. No niin, Henri, mitäs omasta mielestäsi, mitenkä niin kuin viime kaus meni sinun omasta mielestäsi? No se meni kyllä ihan hyvin, että Ranskassa olin, niin siellä vähän uuteen kulttuuriin pääsi tutustua ja sai pelata paljon ja reenata paljon. Kyllä se oli silleen hieno kokemus ja hieno vuosi. Eli sinäkin olet ihan niin kuin kunnolla valmis nyt tähän tulevaan kauteen. Hieno homma. Ja sitten niin kuin tässä kuultiin, keväällä saatiin ilouutisia, niin Roki pääsee nousemaan mestikseen. Minkälaisia niin kuin ajatuksia tämä, Petteri, sinussa herätti, että päästään mestikseen ja päästään tämmöiseen niin kuin kovimpiin peleihin? Onko niin kuin eroa mitenkä viime kaudella ollaan niin kuin toimittu verrattuna sitten tähän tulevaan kauteen, että mitä joutuu petraamaan? Onhan lähtökohdat ihan niin kuin koko Rovaniemen kiekolla tai koko Lapin kiekolla, että auttaa varmaan kaikkia ja antaa lisää intoa sille touhulle ja ennen kaikkea niin kuin edustusjoukkueella, että tähän asti Roki on tässä Suomi-sarjassa aika suosikkina lähtenyt dominoimaan pelejä ja välttämättä se maalivoitto ei riitä, vaan pitäisi voittaa 2 ja 3 ja nyt taas niin kuin jokainen voitto mikä saadaan niin on arvokas ja jokainen peli mikä pelataan niin niistä saadaan taas uutta kokemusta ja opitaan niin kuin lisää, että kyllähän se mieletön haaste on ja varmaan ei niin ruusulla tanssimista tule olemaan kuin Suomen-sarjan marssit, että joukkueet on kaikki hyvin reenanneita ja siellä on paljon pelaajia, liigapelaajia, pelaa lainalla ja muuta. Mutta hienoa niin tarjota yleisölle suomalaista huippukiekkoa ja olla niin osa sitä. Että onnea niin koko Lapille, ei tämä ole niin yksi musta Rokin juttu eikä meidän valmentajien ja pelaajien juttu, vaan niin kaikkien juttu. Että kyllä se on hieno seurata esimerkiksi Propsin marssia tuossa jalkapalloliigassa, niin se varmaan lämmittää jokaisen mieltä käy peleissä tai ei, mutta kiva seurata urheiluruutua, kun joku muukin voittaa sen HJK joskus, kun Haka 10 vuotta sitten. Kyllä, aivan totta. Eli mahtava homma, että ollaan päästy mestikseen ja sitten sitä kautta saadaan tätä kuuluvuutta ja näkyvyyttä myös tänne Rovaniemen ja Pohjois-Suomen suunnalta. Ja mitenkäs Henri sinulla nyt kun mestikseen ollaan lähdössä, niin onko mitenkä valmistautumisia tai mitään muuta vastaavia toimenpiteitä tehty? No kyllähän se on. Sinänsä valmistautuminen aika samanlainen ollut, että hyvin on kyllä reenattu, mutta kyllä se sille motivoi ja tuo intoa lisää, että on kuitenkin haaste kovenee ja pelit kovenee, niin kyllä siellä pitää olla entistä parempi ja valmiimpi sitten tänä vuonna. Että kyllä he silleen on ollut niinkö tietyllä tapaa mukavampi tehdä hommia. Että haluaa kyllä, varmasti niin koko joukkue haluaa näyttää ja sitten itsekin haluaa näyttää, että se ettei vaan pysty pelaamaan, vaan että pystyisi olemaan hyvää tuossa sarjassa. Niin kyllä semmoinen näytön halut on, niin mukava on ollut kesä tähän hommaan. Kyllä, ja sitten vaikka kausi onkin näin todella alussa kohta ruvetaan vasta näihin tosi hommiin, mutta kysyn jo heti tässä niin kuin alkuun, että mitkä ovat sinun ensikauden tavoitteet? Jaa, no ehkä juuri se, että pystyy olemaan niin hyvä pelaaja ja sitten joukkueena menestyä, että auttaa siinä mahdollisimman paljon. Ei sen suurempia linjauksia ei ole vielä tehty. Eipä, sitä minä vähän oletinkin. Entä Petteri, varmaan monenlaisia ajatuksia sinullakin käynyt, että mitkä on tulevan kauden tavoitteet? Onko tämmöisiä tullut mieleen, minkälaisia? Voitko vähän avata?
Niin kyllähän niin kuin minimitavoite on sarjassa säilyminen aina, että ei kukaan varmaan halua käydä jossain ja tulla saman tien pois, että se sinne on niin kuin tavoiteltu ja sitä kohti tehty töitä ja jos organisaatiota saadaan vahvistettua, pelaajapuolta vahvistettua, niin ne varmaan haluaa niin kuin jatkaa sitä, että kyllä urheilussa halutaan eteenpäin ja halutaan pärjätä siinä sarjassa, missä ollaan ja se on kai se ensimmäinen tavoite. Kyllähän voisi heittää sellaisen, että playoffsit on varmaan meidän kultamitali ja sitten taas se pronssi on se sarjassa säilyminen ja hopea on häpeä siinä välillä. No niin, tämä pitää sitten muistaa, että mitenkä täällä ollaan tavoitteet jaottu. Sitten kesäharjoittelua, Henri. Varmaan on tullut harjoiteltua kesällä. Hymy ainakin näyttää siltä, että ollaan kyllä itsevarmuutta uhkuen lähetään. Mitä on tullut kesällä tehtyä? No kyllä se toi Sorosen Juha Penin kanssa on keksinyt aika monenlaista, että on juostu lyhyttä matkaa ja vähän pitempään, hypitty, pompittu ja nosteltu painoja. Kyllä siinä monenlaista on tehty ja ihan kyllä varmasti hyvä määräkin. Selvä, hyvä. Ja nyt niin kun ollaan Petteri ja Henriä vähän tässä kiusattu ja kyselty kysymyksiä, siirrytään sitten vähän tänne ulkomaalaispuolelle sitten. Marko, welcome to Rovaniemi and welcome to Finland. And now I just talk with you a little bit. Can you tell some details about your life and what is your goals for the next season and where are you from and this kind of things? Well, I'm 24 years old. I'm coming from actually southern Austria, close to Italy. So back home is a little bit warmer than here, but I think I'm getting used to it. And yeah, I was last 4 years I was playing Austrian second league, and before that just back home in my hometown juniors and couple games in the first league, and that's actually everything from hockey. 4 years second league, and now trying to make the next step, and pretty happy to get a chance here. I heard that you came yesterday to Rovaniemi, but being in Finland is not your first time. You have been somewhere else in last years. Yeah, but I was in Finland, but just for kind of holidays or visiting some friends, and that was pretty much in the south, so Helsinki, Lahti, and that area, and that's now first time in that north from Finland. Okay, thank you. Ja niin tuossa vähän sen Markolta kyselinkin, että minkälainen kaveri oikein meillä täällä on kyseessä. Eli Markon tuolta Itävallasta kotoisin. On pelannut siellä kakkossarjaa paikallista tällaista ja sitten vähän kommentoi jo tuossa jo heti suoraan meidän sääoloja, että kuulemma tuolla Itävallassa on ollut pikkusen lämpimämpää kuin täällä. Ja sitten vielä niin tämä kuulin tässä, että tuo ei ole ensimmäinen kerta Markolle, että hän on Suomessa. Eli hän on käynyt tuolla Etelä-Suomessa lomalla ja vastaavilla. Eli Suomi on sinänsä pojalle tuttu, mutta sitten tämä Rovaniemi on ihan uusi asia. And the main question, have you seen reindeers? Not yet. Santa Claus? Also not yet, but I hope I will. I hope that's so. Thank you very much, Marko. Ja sitten niin siirrytään tähän vielä Petterin ja Henrin puoleen ja kysellään vähän tuosta tulevasta pelistä. Teillä on torstaina 6.8. tämä peli kello 18.30 HPK:ta vastaan. Petteri, minkälainen on sinun analyysi? Mitkä on HPK:n vahvuudet ja heikkoudet? Vahvuudet on varmaan siinä, että ne on ollut kauan kasassa jo joukkue. Viime viikolla tekivät viimeiset sopimukset. Liigajoukkue, rutinoitunut suomalainen ammattilaisjoukkue. Pelaa vaikka yöllä hyvin, niin sanotusti. Sitähän Suomi-kiekko tänä päivänä on. Mutta hieno musta, että HPK halusi tai suostui pelaamaan meitä vastaan. Se on varmaan monelle pelaajalle täällä iso elämys päästä pelaamaan kavereita vastaan, ketkä on pelannut NHL:ssä, pelannut Suomen maajoukkueessa, pelannut KHL:ssä. Niin ei joka päivä tule vastaan. Ei meistä jokainen voi sanoa, että mä oon ton kanssa painanut samassa kulmassa. Ja varmaan jättää hienot, hyvät muistot. Ja musta on aina kiva niin varmaan pelaajia mitata itseään heitä vastaan, että kuinka kaukana se SM-liigat taso
tietyllä pelipaikalla on mun omaa tasoa ja muuta ja saada ehkä siitä vähän lisää kipinää taas omaan harjoitteluun ja pelaamiseen. Kyllä, eli kova joukkue on tulossa vastassa. Mitkä on sitten niin kuin Rokin sellaiset niin kuin vahvuudet, missä Roki on kiven kova? Että siitä ei kuule mennä, että mikä on semmoinen kivimuuri Rokin puolesta? No, tää menisi huomiseen asti, jos mä luettelisin kaikki Rokin vahvuudet. Niitä on niin paljon tällä hetkellä, mutta kyllä mä luulen, että meillä on ennen kaikkea se, että se uusi sarja, se antaa paljon paloa ja niin halua tehdä hommia. Ja eihän Roki koskaan luovuta ja näin nopeita jätkiä on missään muualla kuin täällä pohjoisessa. Mahan alusta on täynnä jalkoja. Porojen kanssa ollaan juostu, niin sitä ollaan valmiita sitten tulevaan kauteen. Henri, mitäs oma ajatuksia? Mitä herättää tuolla omassa pääkopassa, että HPK tulee vastaan siellä, mitä erilaisia hommia, missä Rokin täytyy olla kova? Niin, no kyllähän se vain aina piirun verran ammattimaisempia varmasti on, että siellä on tietyllä tapaa tehty enemmän hommia jossakin vaiheessa, että kyllä joukkueena meidän pitää pelata hyvin ja puolustaa varmasti hyvin, että hienoa päästä kokeilemaan, että mikä on niin tasoero. Ei ole aikaisemmin tämmöistä mittaria päässyt itsekään niin testaamaan. Torstainapa sitä näkee, että missä sitä mennään. Kyllä, näinhän se on. Sieltä sitä kokemusta alkaa kaarttumaan. Nyt meillä alkaa niin kuin olemaan tämä meidän haastattelu vähän niin kuin loppupuolella, mutta minä olen vielä tässä yhden tämmöisen pienen erikoishomman teille keksinyt. Elikkä mulla on muutama kysymys, nopea kysymys, mutta teidän vastauskin täytyy olla nopeampi. 2 vaihtoehtoa ja sieltä teidän pitää sitten päättää se teidän mieluisin vaihtoehto. Now Marko, we are going to that question thing. I told you something about that. Okei, Henri, ootko valmis? Kyllä. Roki vai HPK? Roki. Petteri, pelaava vai valmentaja? Valmentaja ilman. Se oli varma vastaus. Sitten, Marko, your turn. Rain or sun? Sun. Blonde or brown? Blonde. That was very good. Left or right? Left. Rovaniemi or Helsinki? Rovaniemi. Very good. Sitten vielä otetaan Henrille muutama kysymys. Otetaan tuosta. Maali vai jää? Maali. No niin, nyt ollaan siirrytty Suomenkin teräsillä tänne. Sitten kesä vai talvi? Talvi. Oi, se on kyllä selvä jääkiekon pelaajan, kun talven valitte heti suoraan. No niin, Petteri, sitten täältä tärkeimpiä kysymyksiä. Mehu vai vesi? Vesi. Kissa vai koira? Koira. Ja sitten viimeinen tärkeä. Ruisleipä vai vaalealeipä? Toi oli paha. Karjalan piirakka. Siellä vaan sitä pystyy soveltamaan näitä kysymyksiä. Hienoa, kiitos teille, kun pääsitte tänne haastatteluun. Thank you very much for the interview. And ei kun vaan sitten onnea tuleviin koitoksiin, tuleviin peleihin. Ja ei kun vaan pidetään lippu korkealla, että tuleva kausi on meille oikein myötätuulta täynnä. Hyvä, kiitos, thank you.